Moi, mä oon Anne Oikareen ja toimin tiiminvetäjänä Second Nature Securitylla tietoturvan johtamisen tiimissä. Meidän tiimissä tehdään tosi monipuolisesti tietoturvan asiantuntijatöitä ja me autetaan asiakkaita muun muassa tietoturvariskien hallinnassa, jatkuvuuden hallinnassa ja varautumisen suunnittelussa, tietoturvahäiriöiden hallinnassa ja tietoturvan ja tietosuojan nykytilan arvioimisessa ja toimenpiteiden miettimisessä ja ylipäänsä tietoturvan kokonaisuuden johtamisessa. Moni meistä toimiikin esimerkiksi tietoturvapäällikkönä tai sisona asiakkailla. Ja totta kai esimerkiksi ISO 27001 ja NIS 2 DORA kiinnostaa monia asiakkaita ja autetaan vaatimuksenmukaisuuden kehittämisessä tai sisäisissä tarkastuksissa. Toimeksiannot vaihtelee oikeastaan osaamisen ja kiinnostuksen mukaan tiimissä. Konsultin työssä kiva on monipuolisuus, että pääsee näkemään erilaisia yrityskulttuureja ja toimintatapoja ja hyödyntämään myös omaa osaamistaan monipuolisesti. Työpäivät ja viikot saattaa olla myös aika vaihtelevia. Voi vaikka tehdä saman viikon aikana asiantuntijatyöpajoja tai pitää koulutusta, osallistua pre-sales-tukeen tai sitten vaikka sisäiseen koulutukseen tai tiedonjakoon. Aina on mukavia työkavereilta, joilta voi kysyä neuvoa, koska meilläkin tiimissä on tosi laaja-alaisesti osaamista. Me etsitään tietoturvan johtamisen tiimiin tiimikavereita, joilla on monipuolista kokemusta tietoturvan johtamisesta, esimerkiksi konsultointitehtävissä tai sitten in-house-roolissa tietoturvan johtamisen tai kehittämisen tehtävissä. Arvostetaan myös monipuolista osaamista, saa olla teknistäkin taustaa ja tykätään, jos on kiinnostusta jakaa tietoa muillekin ja on itseohjautuva.